kilpailee yhtään tuojen joukkuetta, että ikiä näin upset, ikiä näin lauantaina peliin. Siltä pohjalta. Näin Jyväskylä potkaisee pallon ilmaan. Nappaa sai ESRC pelaa itselleen. Sieltä pääsi aukosta pelaaja. Vahvasti etenee ESRC hyökkäys, mutta hyvin puolustaa Jyväskylä. En ollut tarpeeksi pistää. Näin laidasta ESRC läpi, mutta siellä on Jyväskylä pysäyttämässä. Ei sieltä nappaa pallo Jyväskylä itselle ja lähtee vahvasti etenemään. Hyökkäysvuoro vaihtuu. Lähtee Jyväskylä etenemään. Pois! Kova tulee Jyväskylä, mutta hienosti puolustaa ESRC. Pallo vaihtaa taas suuntaan. Ja tämä aloitus. Jyväskylä pudottaa pallon eteenpäin, joten ESRC:lle pallo. Siellä tuomari pyytää muodostelmaa uudestaan. Ei ollut tämä hyvä. Kovaa työntää Jyväskylä, mutta saa ESRC pallo itselleen. Rami kaatuu siihen, mutta sieltä pikkuhiljaa pelaajat pömpii ylös ja ESRC etenee. Ei oo enää Edelleen pallo pysyy ESRC:n hallussa. Mutta vahvasti tulee sieltä Jyväskylän puolustuslinja vastaan. Alueella koko ajan. 35 vuotta Brittein pitää katsoa ja se on maa jotenkin. Kakkosuus on niinku mikä se tilaa ja en mä tiedä, mun pitäis varmaan saada joku hyvä suomalainen selostaja. Sieltä lähdettiin Saimaan penaltipotkulla liikkeelle. Penaltipotku voi siis potkaista myös laidasta yli, jolloin siitä mistä pallo menee yli alkaa sivuraja heitolla peli.
Näin, ESRC sivuraja heitto. Hienolla sivurajaheitolla aloittaa ESRC vahvasti ja sieltä keskeltä. Oi, siellä tuli vähän. Nyt työtää vahvasti. Nappaa pallon. Ja hyökkäyssuunta vaihtuu. Jyväskylä hyökkää. Vahvaa puolustuspelaamista esittää molemmat joukkueet tällä hetkellä. Eikä keskialueen tuntumasta olla oikein päästy mihinkään suuntaan. Näin, siellä Jyväskylä tekee rikkeen ja pallo Saimaalle. Vahvasti lähtee sieltä ESRC kuljettamaan ja montako pelaajaa voi ohittaa? Aika monta. Näin. Ja nyt lähennellään jo Jyväskylän kenttäpäätyä. Todella vahvasti puolustaa Jyväskylää nyt. Ei tunnu pääsemään ESRC eteenpäin, mutta siellä tulee Rike ja ESRC yrittää nopeaa aloitusta, mutta tuomari ei tätä hyväksy. Sieltä Jyväskylän Rikkeestä ESRC saa pallon. ESRC potkaisee sivurajasta yli, jolloin he saavat sivurajan heiton tuolta jo hyvin läheltä maalialuetta. Etsitään sopivaa palloa. No niin, nyt on kokeiltu useampi pallo ja löytynyt sopiva. ESRC sivuraja heitto ja eteen heitetään ja lähdetään Moolilla liikenteeseen ja sehän jyrää, nyt pysähtyy. Hyvin puolustaa Jyväskylä tuon Moolin. Ja sieltä ESRC etenee ja etenee alueella. Nyt ollaan päästy aika keskelle, joten hyvät asetelmat potkasta. Ja vähän ohi kuitenkin. Tuuli on aika kova ja se ottaa herkästi tuohon palloon, joten näissä potkuissa on haastetta tänään. Siis mikä kaari? Ja haastavasti tuo pelaaja. Mitä enemmän sä tulet tänne, niin sitä enemmän sä saat sitä sektoria siihen. Mutta se on siitä kohdasta, missä se try tehdään. Joo. Sitten potkaisia taittaa seinään. Okei. Vahvaa on Jyväskylän puolustus tänään. Sieltä potkulla näkee ESRC.
Saimaan sivuraja heitto ja sieltä lähtee Saimaa etenemään vahvasti tulee, mutta niin vaan Jyväskylä pysäyttää pallon. Siellä oli hieno kuvio muodostumassa, mutta Jyväskylä jyrää kovaa. Siellä on Jyväskylän Rike ja ESRC:lle pallo. Kovaa mennään nyt sivurajan tuntumassa. Edelleen pallo ESRC hallussa. Nyt lähellä ollaan jo maalialuetta. Sieltä. Taas sieltä tulee rangaistus Jyväskylälle ja ESRC saa pallon. Nyt lähtee kovaa puskemaan sieltä linjasta läpi ESRC ja tekee toisen try. Juuri tällä hetkellä. Mutta se menee varmasti siihen. Potkaisee. Lyhyt potku ottaako tuuleen, mutta se jää Jyväskylälle haltuun. Sieltä lähtee Jyväskylän hyökkäys. Hienosti taklasi. Hyvää puolustusta esittelee myös ESRC. Oi sieltä. Otas taklaista läpi, mutta ei tämä nyt toisesta. Kovaa pelaa molemmat joukkueet. Nyt sieltä tullaan vahvaa juoksua Jyväskylästä, mutta niin se vaan vahvasti pysäyttää ESRC jokaiseen etenemiseen. Joukkueen keskiarvo. Sieltä sai Jyväskylä noukittua pallo itselleen, mutta on taklaaja paikalla. Etenee siellä lähellä sivurajaa kuitenkin. Hitaasti, mutta varmasti. Ja näin pallo vaihtaakin omistaja ja se on ESRC:llä, joka potkaisee sen tuonne puolen kentän tuntumaan, mistä Jyväskylä saa pallo kuitenkin itselleen, mutta joutuu aloittamaan vähän alusta tätä hyökkäysurakkaa. Sieltä näin
Pallo vaihtaa jälleen omistajaa. ESRC ottaa pallon haltuunsa ja lähtee nopeasti hyökkäämään. Sieltä nappaa pallon nopeasti itselleen ESRC ja tekee jo ottelun 3. try. Ja näin myös tämä pallo sisään. Ja Jyväskylä potkaisee pallon. ESRC ottaa sen haltuunsa ja lähtee pelaamaan. Pientä haparointia on siellä ja näin Jyväskylälle pallo. Ja sieltä vahvasti tuli ESRC vastaan tätä pallon kanssa. Nyt karkaa vähän pallo Jyväskylältä, mutta vahvasti lähtee sieltä hyökkäämään. Siellä on ESRC valmiina vastassa. Siitä väkevästi jyrää Jyväskylään, mutta saadaan kuitenkin pelaaja taklattua. Seuraava menee suoraan maihin. Yritti lähteä itse, mutta ei vahvasti jyrää sieltä Jyväskylään. Kuuluu molempiin suuntiin. Siellä on ESRC valmiina ottamaan Jyväskylän hyökkäys vastaan. Vahvasti tulee Jyväskylän sieltä, mutta yltää aina try. Ei aivan. No kumpu toi tuolta. Varmasti nappaa pallon Jyväskylä itselleen, mutta siihen kaatuu aika tumakkaan taklaukseen pelaaja. Sieltä murtautuu Jyväskylä linjasta läpi.
sinne jäänyt pallo rykelmän alle. Wikipediasta sen Strummin historiaa, miten se päätyi. Mistä se oli ihan siinä oli niin. Periaatteessa silloinhan oli ollut semmoisella tilaisuudella, että oli ollut vaan Strummi. Näin, mutta on luultavasti tippunut ESRC-pelaajalta kuitenkin pallo eteenpäin tässä tilanteessa. Joten pallo Jyväskylälle ja Scrum. Kuitenkin, että ne on nyt joku anaptoa, on vähän lähtenyt väärin. Jukka on Scrum Jyväskylästä, työntää kuitenkin vähän eteenpäin ja sieltä lähtee hyökkäys sivurajasta. Se pysähtyy keskikentän tuntumaan. Sieltä työntää ESRC Senrakin yli ja pallo ESRC haltuun. Nyt se menettää kuitenkin myös ESRC ja pallo on jälleen Jyväskylällä. Amerikkaan jalkapallolla pallolla sattuu. Karikas parvasta joka Sieltä vahvasti nyt on Jyväskylällä. Vahva juoksupeli tulee keskeltä. Oi, sieltä jäi kahden pelaajan väliin. Se ei sattunut. Mutta siellä tapahtuu jonkunnäköinen rike ja pallo Jyväskylällä. Jyväskylä potkaisee pallon meitä sivurajasta yli. Ei. Pysäyttämään palloa, mutta ei aivan saa sitä. Valitettavasti pallo pyörii vieläkin lähemmäs maalialuetta ESRC pelaa käsistä ja näin Jyväskylä saa lainautin hyvin läheltä ja lähtee siellä maalilla maalialueelle asti päätyy Jyväskylä. Kuitenkin pallo tippunut eteenpäin. Ei siis tästä ja Saimalle pallon. Nyt tiedetään Jyväskylä vahvasti Scrumissa, mutta ei aivan saa palloa. ESRC pääsee potkaisemaan pallon kauas Rai-alueeltaan, mutta vahvasti tulee sieltä Jyväskylän pelaaja. Ja näin. Maalialueelle luultavasti päätyy ja näin. Ja ESRClle keltainen kortti tilanteesta. No, sieltä lähtee Jyväskylä etenemään, mutta pallon nappaa kuitenkin itselleen ESRC-pelaaja. Ja ESRC pääsee hyökkäämään. Vahvasti etenee. Ei, mutta sieltä pallo tippuu siistejä vierii yli.
Siellä pohditaan, oliko tilanne ehkä nokkoon vai tuleeko siitä line out. Mutta tilanne on selvästi eteenpäin syöttö. Ja näin ollen siitä tulee scrum Jyväskylälle. Yrittää harhauttaa Jyväskylää, mutta hienosti pysyy ESRC mukana ja saa taklattua pelaajan. Oi, sieltä aikamoinen heitto, mutta sen saa Jyväskylä haltuunsa. Jyväskylä, mutta vahvasti tulee ESRC vastaan ja näin Jyväskylä tekee rikkeen ja ESRC lähtee hyökkäämään. Vahvasti etenee ESRC. Hienosti puolustaa myös Jyväskylää. Erittäin fyysistä peliä nyt näytetään. Aivan saa sivurajasta yli Jyväskylän pelaajia nyt ESRC ja pääsevät takaisin keskelle kenttää. Vahvasti tuli sieltä ESRC puolustuslinja. Pallo edelleen Jyväskylällä. Tiukkaa fyysistä peliä näyttelee nyt sekä Jyväskylä että ESRC. Näin hienosti kuljettaa palloa kohti sivurajaa Jyväskylää, mutta siellä on ESRC jälleen vastuussa pysäyttämässä tuotakin hyökkäystä. Ja sieltä kovan noston teki linjasta ESRC-pelaaja. Kovaa tulee Jyväskylä ja pääseekö läpi asti sivurajasta, mutta siihen kaatuu viimeiseen linkkiin. Hieno taklauksen näyttää sieltä O-kentältä. Pallo on samalla myös vaihtanut hallintaa ja ESRC pääsee sieltä hyökkäämään. Edelleen pallo säilyy ESRC hallussa.
Jyväskylällä pelattiin Jyväskylän etua. Ja ensimmäistä rikkeentekopaikasta lähtee seuraava yritys. Lähdetään viimeiseen peliminuuttiin. Sieltä puuttui yksi pelaaja ESRC:ltä. Aloitus uusitaan. Vahvasti työntää Jyväskylää. Näin pääsee pelaamaan Jyväskylä. Jyväskylä saa penalti. Näin lähtee Jyväskylä hyökkäämään. Ja vahvasti tulee Jyväskylä viimeisellä peliminuutella. Tahtoi vielä kaventaa tilannetta. Mutta vahvasti myös ESRC pysäyttää nämä yritykset. Kova tulee. Nyt voisi alkaa jo yleisökin kannustaa omiaan. Viimeistä minuuttia mennään. Ja myös ESRC-kannattajat voivat alkaa kannustaa omiaan. Vielä pääsee yrittämään Jyväskylän kavennusta viime hetkillä. Kovaa tullaan. Ja näin sortuu nyt Jyväskylän rikkeeseen ja pallo ESRC:lle, joka potkaisee pallon sivurajasta yli ja näin päättyy ensimmäinen puoliaika. No niin, kohta alkaa ottelun toinen puoliaika.
lähdetään liikkeelle ESRC potkulla. Jyväskylä nappaa sen haltuunsa. Ja Jyväskylä lähtee hyökkäämään. Vahvasti tulee sieltä Jyväskylä. Vahvaa etenemistä näyttää nyt Jyväskylä. ESRC on kuitenkin aina valmiina pysäyttämään. Kuka on paras pelaaja? Näin, kommentaattori täytyy valitettavasti lähteä, mutta Jyväskylän sivuraja heitto, joka päätyy kuitenkin ESRC käsiin. Ottikohan Tuuli tuohon palloon vai miten, mutta kuitenkin nähdään ESRCn hyökkäystä. Vahvasti tulee sieltä ESRC läpi puolustuslinjasta, mutta Jyväskylä saa pysäytettyä kuitenkin. Se on tuonut sitten niiden maajoukkueen varmasti etenee sieltä ESRC. Ja näin hienolla syöttöpelillä ESRC pääsee etenemään pallon kanssa hyvin lähelle try-aluetta. Mutta ei aivan taida ylittää try-viivaa. Nyt. Yes! Niin kuin nyt. Siellä nähtiin todella erinomaista syöttöpeliä ESRC:ltä. Joka johti lopulta try. Näin, ESRC kasvattaa johtaan 24-12 tilanne tällä hetkellä ja vielä nähdään ESRC lisäpistepotku, josta voi mahdollisesti tulla 2 pistettä lisää.
palloa ja näin pallon sivurajasta yli. Mutta peli jatkui. Jyväskylä saa työnnettyä ESRC-pelaajan sivurajasta yli ja saa näin ollen lainaut heiton itselleen. Tuuli on aina haasteena myös näissä sivurajan heitoissa. Mutta nyt menee varmasti itselle, mutta sieltä kova taklaus ESRC:ltä. Vielä kuitenkin korkeaa taklausta näyttää tuomari, joten penalti potkulla lähtee Jyväskylä. Potkaisee tuon sivurajasta yli ja saa noin ollen sivuraja heiton itselleen. Oi, siellä pallo pomppii jälleen Jyväskylältä ESRC:lle ja toisinpäin, joten tilanteesta scrum. Ja tilanteessa ESRC:n scrum. Todella vahvasti työntää Jyväskylää tämän scrumin, mutta sieltä ESRC saa kuitenkin pallon hallintaansa ja lähtee muodostamaan hyökkäystään. Vahvaa puolustusta esittelee Jyväskylä. Ja näin. Jyväskylä jälleen työnnettyä ESRC-pelaajan sivurajasta yli ja sivurajan heiton itselleen. Jyväskylä saa varmasti tuon pallon itselleen ja lähtee muodostamaan moolia, joka ei kuitenkaan onnistu ja näin. Vahva hyökkääminen keskeltä, mutta hieno taklaus sieltä ESRC-pelaajalta. Ja sieltä näin hienoa syöttöpeliä näytteli myös Jyväskylää, mutta pallo päätyy lopulta ESRC:n haltuun, joka saa sen juuri heitettyä tänne keskelle ennen kuin menee sivurajasta yli. Joten pallo ESRC:llä ja he pääsevät hyökkäämään. Siitä potku lähtee. Näin saako pelattua ESRC tuon puolustuksen ja työnnettyä pallonkantajan sivurajasta yli ja sivuraja heitto ESRC:lle. Erittäin hienosti pelattu potku. Ja nyt tapahtuu vaihtoja.
Jyväskylä kuitenkin onnittua pallon itselle ja pääsee hyökkäämään. Kovin paljon etene tuolla pystyksellä, mutta sieltä lähtee uutta hyökkäystä. Vahvaa puolustamista näyttää ESRC. Ja siihen kaatuu jälleen. Kovaa taklausta ESRC:ltä, eikä Jyväskylä pääse mihinkään. Niin kuin nyt muodostuu aukko, jonka kuitenkin ESRC pystyy paikkaamaan. Nyt lähtee kohti sivurajaa ja sieltä. Nyt tulee Jyväskylä hitaasti, mutta varmasti kohti keskialuetta. Ja sieltä hienoa puolustusta. Näin, sieltä saa ESRC hankittua rangaistuksen Jyväskylälle. Ei päästä irti pelaajasta ja ESRC lähtee hyökkäämään vahvasti. Näin, sieltä löytyi tukipelaajatkin onneksi paikalle. Ja siellä Jyväskylä rikkoo jälleen sääntöjä, joten ESRC:lle vapaa potku. Sieltä todella kovaa puolustaa. Nyt Jyväskylä ei anna enää pistettäkään ilmaisiksi ESRC:lle. Sieltä Jyväskylä kaivaa pallon, mutta siellä pelattiin ESRC:n etua ilmeisesti korkeasta taklauksesta johtuen, joten pallo palautetaan sinne pisteeseen, mistä lähettiin, ja sieltä lähtee kovaa ESRC. Tilanteesta syntyi ilmeisesti try. Nyt jäi kyllä tuomari vähän tänne pimentoon, mutta pelaajista päätellen niin kyllä siellä try on tullut, ja olisiko tryn tekijänä ollut ihan itse Noeli Nisi? Rajasta saa lähteä taas lisäpistepotkua hakemaan Surei, mutta hyvällä menestyksellä on mennyt pallot sisään, mutta ei tällä kertaa. Vähän jää lyhyeksi. Jyväskylä potkulla lähdetään jälleen kerran liikenteeseen. Tilanne on kotijoukkueen eduksi 31-20.
ESRClle rangaistus ja Jyväskylälle pallo. Ja sieltä potkaistaan pallo sivurajasta yli ja Jyväskylä saa itselleen sivurajan heiton. Hyvin läheltä rajaluetta pääsee nyt Jyväskylä yrittämään tätä heittoa. Ja varmasti sen ottaa käsiinsä ja moolia siellä lähdetään jälleen kerran muodostamaan. Mooli kääntyy nyt ympäri, mutta saa Jyväskylä sieltä pallon itselleen. Oi, siellä pientä haparointia, mutta hienosti saa Jyväskylä pidettyä pallon ja hyvin on lähellä rajaluetta. Siitä kuitenkin eteenpäin heitto. Ja pallo jälleen ESRC haltuun. Scrumilla lähdetään liikenteeseen. Voidaanko odottaa jopa potkua sieltä omalta try-alueelta pois? Nyt ollaan nimittäin todella lähellä. Jyväskylä aikoo varmasti työntää tätä scrumia ja kovaa. Mutta katsotaan mitä tekee ESRC. Sieltä tuli rangaistus ESRClle ja Jyväskylä saa pallon ja yltää sen kanssa try-alueelle saakka. Näin Jyväskylä kaventaa tilannetta. 31-17. Ja aika tuosta keskeltä pääsee yrittämään lisäpiste potkua. Tänään mikään potku ei ole kuitenkaan varma, koska tuuli on aikamoinen. Mutta tämä on varma ja Jyväskylä ottaa siitä 2 lisää pistettä. Sieltä kuitenkin. Yes! Hienoa puolustusta esitteli ESRC ja sai Jyväskylän pelaaja sieltä sivurajasta yli. Hei! What's those knees?
Jyväskylä. Teine vähän nopeasti nostaa puolustuslinjaa siitä ESRC. Samalla rikkoa ja näin ollen siitä Jyväskylälle pallo. Ja todennäköisesti potkaisee sen sivurajasta yli ja saaden sivurajan heiton tuonne 2-2 tuntumaan. Varmasti ottaa Jyväskylä sen sivurajan heiton haltuun ja pääsee sieltä puolustuslinjasta läpi ja näin sitten rikkoo taas ESRC. Jyväskylä ja ESRClle pallo. Tilanteessa kuitenkin eteenpäin syöttö. Ja scrum-aloitus siitä Jyväskylällä. Siihen kaatuu scrum. Sieltä lähtee ESRC jälleen eteenpäin. Oi, pallo lipsahtaa sieltä pelaajasta ohi, joka ajoi ton kuitenkin sivurajasta yli. Ja siellä käydään kovaa huutoa, tunteet kuumenee mitä pidemmälle peli etenee. Ja Jyväskylä monettakaan kertaa aloittaa täältä kohti sivurajan heittoa. Taas mennään. Sieltä valitettavasti pallo kuitenkin putoaes päätyy ESRC haltuun, joka pääsee nyt hyökkäämään aika syvältä omasta päästä, mutta etenee. Varmasti pallo potkastaa sieltä. Sieltä pujottelee aika mallikkaasti Jyväskylä eteenpäin. tiukkaa on peli ja fyysistä.
Nyt näyttää jo miehetkin vähän väsyneemmiltä kuin tuossa alkuerästä, mutta vielä jaksaa. Tilanne tällä hetkellä 31-24. Ja aika keskeltä saa jälleen kerran lisäpistepotkua lähteä yrittämään ja se menee varmasti sisään. Yllättävän suuri onnistumisprosentti on tänään ollut näissä lisäpistepotkuissa ottaen sään huomioon, että aika taitavia potkaisijoita löytyy ykkösdivisioonasta. Ei muuta kuin uploadeja vaan heille. Jyväskylä vielä vaihtoja. Ja sieltä mennään. ESRC potkulla lähtee peli liikkeelle. Vähän haparoi nyt Jyväskylä, kuka saa pallon sohituuseen. Sen saa itse asiassa ESRC, mutta hän menettää sen ja nyt se on Jyväskylällä ja tilanteessa on kuitenkin tapahtunut todennäköisesti eteenpäin syöttö. Ja lähdetään scrum-muodostelmaan. Työntää kovaa, mutta sieltä saa kaivettua ESRC pallon itselleen ja juuri heitettyä ennen taklausta. Mutta siellä makaa nyt useampi pelaaja maassa. Tästä näkee pelin fyysisyyden.